Oikein mukavaa, että pääsitte mukaan, sillä nyt jatkuu WWE 2K15 taas. Let's do it. Viimeksi SummerSlamissa Dick Strong voitti Brock Lesnarin. Se on taputeltu. Ja nyt on aika mennä eteenpäin. Mitä tapahtuu? Selvä, siellä minun pahin kilpailijani Bo Dallas on rivalryna. Night of Champions lähestyy Bray Wyatt. On tulossa minua vastaan, mutta mä mietin, että jos toi cashaisi se Money in the Bankinsa tänään. Vähän semmonen fiilis, sais kato kunnon meiningin tähän näin. Tehdään sillä lailla. Se on tyhmä, kun toi kone ei pysty sitä tekemään, mutta tänään kova matsi Bray Wyattia vastaan. Digi ottaa voiton sieltä ja sieltä saapuu vielä hieman PPV:stä hajalla oleva Digi, niin hänet haastaa Bo Dallas ja WWE World Heavyweight -mestaruus liossa. Saa nähdä, pystynkö mitään. Viimeksi jos katsoitte jakson, missä Digi, mä itse asiassa Undertakeri oli Money in the Bank -voittaja, niin hän tuli haastaa ja oli tuskasta, mutta jotenkin voitin sen. Mä en ymmärrä miten se, miten mä pystyin siihen, mutta se oli tuskasta ja käytin kyllä kaikki kikat mahdollista, niin sieltä saapuu Mr. Money in the Bank, Bo Dallas. Ja tätä rivalria toivottiin kommenteissa, joten se tuli nyt sopivaan hetkeen. Bo Dallas on vetänyt kyllä kovaa nyt momentumis low, koska World Heavyweight Championship -matsia. Ei muuta kuin Digi Strong, let's do it! Vaikka olen hajalla, niin en yhtään anna periksi. Oi, osuma! Mä luulin, että se meni ohi. Boom! Oi, oi. Mullahan on ihan niinku energiaakin tässä. Ja sieltä lähtee signature heitto. Noin. Let's do it. Koitetaan, vaikka sillä ei paljon mitään on vielä, mutta jos lähtis. Ei, ja suojaa. Jaha. Lähtikö sieltä finisheri? Lähti. Tuolla on ihan samalla niin kuin Dean Ambrosella. Kyllä! Digi! Nousee! Äkkiä karku. Ja sieltä suflexia. Mä luulin siis, että se oli siinä. Huhhuh. Nyt oli kyllä siis, en tiedä mitä tässä pitäisi tehdä. Noni. Vaikka nyt näyttää niinku vähän paremmalta, niin ei tässä ihan kamalia juhlia voi pitää vielä pitää. Kattelin, että joku oli jonkun ilmeisesti tehnyt jonkun digin kopion, koska mä en tätä vielä pistänyt tätä kyseistä digiä ladattavaksi ollenkaan, niin joku oli siellä pistänyt Snapchattiin kuvaa jostain ihan selkeästä digin kopiosta. Olen otettu, mutta kyllä mä mielelläni kyllä jaan tämän itse todellisen Dick Strongin jossain kohtaa, että jos haluatte pelata, niin olisi ihan jees kans nähdä mitä keksitte. Mutta edustakaa sitten tätä hyvin. Tää mies on kallisarvoinen mies. Aistakaapas. Kauheesti näitä grapple-iskuja ei näköjään voi enää tehdä. Mitä kuin juoksusta. Ne toimii joskus. Siihen tolppaa. Ooo!
En mä saanut millään tota, ei kun niin tää oli slow tietenkin. Mä ihmettelin, että miksi tää nyt kestää näin kamalasti saada tää. Nyt rupee countoutikin ole aika tiukkaa. Mennäs tänne, mitähän kautta se tulee? Pystyisinkö mä iskeen sitä tuolta köysien läpi? Pystyn! Pystyn kuudesta, en! Es, pois. Mä lähden nyt meneen, sori. Ei pyke enää. Ei pyke enää. Ja... Noi, siihen. Ei samari, toi olis kyllä tuntunut. Hei, sä et lähde mihinkään. Oi! Jaha! Tämmönen! Lähes sinne kehäs. Ei saa, nyt olisi niin sankovia tuulettamalla superisku, jos saisi käännettyä tämän tilanteen. Ota. Ja yksi. Noin. Siellä lähdetään nyt hyvän aika. Ei. Nyt vaani. Mihkä mä tuon heiti? Oi vitsi, mun sydän hakkaa nyt taas. Sieltä joku Super RKO. Boom! Two, ei. Eihän se nyt mikään Super RKO. Ja sieltä lähtee ja... Boom! Kiitos Dallas. Mä veikkaan, että se on siinä. 1, 2, 3. Siis mä olen undefeated. Siis näissä Money in the Bank hommissa. Niin kauan kun minä olen mestari, niin jumalauta kukaan ei ota multa mestaruutta Money in the Bankilla. Se on sitten ihan turhaan tyhjän kanssa. Vaikka vähän tossa ehkä kuumotteli, mutta sieltä vain kato. Kampes ylös, viimeisillä. Sieltä haettiin vähän tosta top rope Arkeon tyyppistä katteria, mutta se ei vielä saanut hommaa, vaikka verta rupesi tulee. Vitsi, se tuli sinne superkingissä. Ja vitsi, mä tykkään näistä catfinisistä, paitsi kyllä niinku lennosta. Jos joku hyppää yläköydeltä, niin se on vielä hienompi, mutta onhan toikin nyt hienon näköinen, hyvän aika. Se on hieno toi tuuletus, kun se viskoo näitä käsiä sen jälkeen. Huhhuh. Tiukkaa settiä. Mä kadun nyt jotenkin tätä rivalria nyt Bo Dallasin kanssa tämän jälkeen, koska jotenkin, en mä tiedä, onko mä yksi mun fiilikseni kanssa, mutta jotenkin tää vie vähän tota liekkiä siltä rivalrilta. Vähän, no, katsotaan mitä Bo Dallas keksii seuraavalla viikolla. Hyödyntääkö se mitä, mutta tämmönen aika iso valttikortti on nyt saatu siltä pois. Joten ei hätää. Mä oon miettinyt, kuka tuossa kuvassa on. Kella on tommonen parta. Sanokaa mulle. Mua on häirinnyt ihan vähän aikaa toi. Jaha. Mitä? Bo Dallasilla on myös Ortonia vastaan matsi. Tää mies nyt tappelee kaikkia vastaan. Pitäisikö... En mä pysty menemään mitään auttaa näinkin interfieraan. No. Täh! Mitä? Bo Dallas menee ja voittaa Randy Ortonin. En hyväksy. Tag team matsi tai handi... Hitto, tässä ei saa handicappia. Miksei saa? Ja hommat jatkuu. Jaha, skippaillaan tommoset. Oi, siellä oli jännää tag team matsia. Luke Harperi nousussa. Mielenkiintoista. Mitä? Brock Lesnar ja Regali. Ei mitään. Näytti toimiva. Sekin tiimi. Bo Dallas Stardust. Siis mikä täällä Dallasilla on? Sä taistele kaikki... Ei kun se on varmaan kanssa United States Championship hommansa.
mukana. Sen takia se saa näitä ihme matseja. No, Note näyttää voittavan, mutta kostan Randy Ortonin häviön viime viikolta nyt. Koska pakko. Kukaan ei Outlawsin koske ilman, että saa digirystysiä ja perseeseen. Ja noi toi hymy. Toi peukku ja toi hymy. Miksi? En tiedä. Jos kattelitte nyt tän viikosta Rawta, niin siellä taas Bo Dallas tuli vinkuu sinne kehään. Se on näin siis, sen miehen gimmikki on huono. The following contest is scheduled for one fall. Making his way to the ring. Representing the Outlaws. Mun täytyy tehdä jonkun tason kollaasi joskus, missä Digi vain hakkaa Bo Dallasia. Kaikki kootut RKO't ja iskut ja muut. Kaikki ne digiversioineen, mitä hän on ollut. Se on kuvallisia, missä näkisi Digin evoluution kaari. Sieltä aivan hirveimmästä Digistrong Cowboy-versiosta nykypäivän Outlaw-versioon. Kaikki olisi. Mut pitäisikö tehdä sellainen Mick Foley-tyyppinen muutos yhtäkkiä? Kato, persoonan muutos ja yhtäkkiä palata sinne vähän fatso-moodiin. En kyllä haluaisi, mutta... No, en sitä. En usko. Kyllä tää on näistä ykkönä. Jaha. Sitten lähti. Ui, koitin kiskasta siitä köysistä ympäri, mutta en onnistunut. Ui, saamari, ja sieltä lisää, ja dropkickia, ja ei. Ja mä haluan sen dropkickin sinne sisään. Ei. Mä haluan sen. Noin, kiitoksia. Sellaiset hyvin, Bo. No, siitä. Sitten joku hieno heitto siihen. Eiku tää, ei. Juu, aivan. Hyvä myllytys päällä. Oho! Dirty! Oh, tuo oli ansaittu. Tuo oli niin ansaittu. Ei mitään rope breakia ollut. Hiljaa tuomari. Koitin taklata tuomaria, mutta en onnistunut. Taas kun sama isku. No se on ihan siistin näköinen. Kyllä se aina käy. Jaha. Top rope move. Ei. Oho. Aikamoinen bulldogki sieltä. Tää virittelee jotain hienoa. Mutta ei siinä onnistu, koska Digi on kova äijä. Ui, sieltä tolppaan. Noin, ja sitten lähtee muuten. Oha, nyt mennään vähän takaisin vanhaan Digiin, mutta nyt käytetään tätä etumusta hyväksi. Juurikin näin. Toivottavasti Bo sai tuosta damakeen sen verran, että pysyy maassa. Ja noin, sieltä kauhea elektroppi. Ja katsotaan, mitä se sanoo. Ei se sieltä vielä tullu. Ei. Jumalauti, se sai tosta pistettä taas. Meni pölliin mun hyvän signature. Noni. Ja siitä pihalle. Mennään katsoa, mitä täällä voisi tehdä. Tää mun stamina on vähän taas. Noniin, nouse. Ei. Vähän halusin tuo tolpassa käydä tekee jotain siistiä. Ei vaan viekä! Se sai signature. Oh snap! Mitä? Nyt, mene. Juokse. Oho! Fuck you! Miksi mä näytän aina yleisölle? En mä niille ole vihane. On tolle Bowlle.
Molemmat tulee kulman takaa. Damn, damn. Ei. Siis toi on pöllynyt mun molemmat signaturet. Se ei millään mulla saanut noita pinnoja muuta kuin sillä. Ja ei se ollut sen mikään signature. Mä en edes tiedä mikä sen signature on. Ehkä vähän huolestuttavaa. Mä en ole tehnyt töitäni kunnolla tutkies VHS-nauhalta vastustajaa. Hei! Moi! Pitäisikö mennä kehää? Kyllä mä olen kehää. Oho! Tei ihan. Ja sieltä! Oi, jäätävä suflexi. Ja milläs mä nyt tää finissa on? Tai yritän ainakin. Tällä! Joo! Hei! Vitsi se onnistu! Mä olin aivan mitä? Ehkä siellä oli vielä nostettu noilla pallit kurkkuun tekniikalla sitä äänitasoa sen verran, että kaverilla oli, ei mennyt enää verta päähän, siellä oli pallitilalla. Sen takia Pou tippu. En olisi kyllä odottanut, että tohon, vaikka toi onkin hieno liikenne, tohon olisi tippunut. Kyllä! Pou luuli, että sillä oli siellä signatureita kaikki valmiina ja aivan tieks. Mies kuin huono. Häviö. Nyt on ollut vähän tämmösiä niinkun, no okei, Money in the Bank -puolustus oli ok. Toi ei ollut ehkä ihan semmonen selkäpiitä hurmaava matsi, mutta katsotaan. Tässä on vielä pari viikkoa ennen PPV:tä buildupata tästä niinku hyvä homma, koska muuten mä en päästäisi edes main eventtiin tämmöstä sontaa. Juu, jos main eventti on vaan tämmönen, että mä dominoin ensin 4 viikkoa tuota äijää ja sit tulee mestaruusmatsi, niin kyllä se kaipaa vähän lisää maustetta. Täytyy taas mielivaltaisesti. No niin, Randy, te... Ei, miksi sä otat turpaa nyt kaikilta? Mikä on? Sä häviät sen mestaruuspöspiä. Ahaa! Bo Dallas ja Bray Wyatt. Bray Wyattikin on näköjään tämmösen vähän kovemmassa sakissa. Tähän ne siellä tekee. No, mä en nyt mene kattoon sitä, että mitä siellä tapahtuu. Ja Bray Wyatt voittaa Boudalisi. Montako häviää? 3. 3 tällä viikolla, tai siis 6. Se ei Bou ole ihan kamala hyvin. Kenenkään mielestä. Hornswogglekin olisi voittanut enemmän matseja. NXT TakeOver. Mennään tästä. Titus O'Neil muuten. Mä oon tykännyt siitä, siis oikeassa elämässä nyt tästä Primetime Playersin hommasta. Ne vetää kyllä hyvin tukkaan. Santino NXT-mestari! Onneksi olkoon, olet loistava NXT-mestari. Siinä on. Santino oli silloin, kun se tuli WWE:hen ihan kauheassa tikissä, mutta mä en tiedä mitä sille tapahtui. Sitten tuli vähän koominen jossain kohtaa, niin ei tarvittanut olla niin tikissä. False Count Anywhere, Randy Orton Star. No niin, sieltä. Kato, submission matchi ei ollut ehkä sen juttu. Mutta mulla tulee submission matchi. Ihan oikeesti. Miksi? No, katsotaan. Tarvisiko digille pistää joku joku vähän erikoisempi luovutusisku? Vähän tykkäisin siitä. Ei nyt ehkä ihan finiseriksi, mutta sitten taas signatuurina mä tykkään, se heitto on semmonen, että sillä saa pöytiä ja portaisia ja mihin kaikkiin heiteltyä kavereita, että se on ihan kiva. Ja sitten totta kai superkikki, sen pystyt heittämään lennosta mihinkä vaan, niin mahtava tämmönen tilanteen kääntöjä. No, kai me pärjätään. Ja samantia, öi! Koitin heittää hienolla Irish Whip turnaroundilla kulmaa, mutta eihän se nyt onnistu. Siitä. I don't care how good you are. Even the best get dropped from time to time. Oi, jumalauti oli komea. Mä tykkään, toi on noin Randy Ortonin tyyppinen. Tuo. Mikä? Oliko se Power Slam? Nyt unohdan liikkeiden nimiä. Aha! Fuck you. You're not even worth my time. Remember, there are no count. Tässä Bou oikein niinku yrität. Mä haluan niin ottaa nyt.
täältä tämmöset. Ja jälleen kerran, no disqualification match kyseessä, mutta en anna mitään. Tule tänne, Bo. Hei. Tänne. Tule. Ai, sen katseen takia sä seisot siellä niinku tappi sonnas. Buga. Noin, tule tänne. Onpas sä nyt löysä. Sinne kehään takaisin. Ihan niinku se olisi joku ihan hirveä kiirekin. Tule nyt. Vai onko sä oikeesti niin fiksu, että sä tajuat, että se, tää matsi pitää finissata siellä? Mä ainakin rupeen sisustaa. Haista sää. Nyt sä tuut, kun selkeä. Mitä sä teet? Klitsaa vähän enemmän, kiitos. Oi. Katsotaan, saadaanko me tonne portaisiin jotain mukavaa tehtyä. Ohoho. Miksi toi meni paljon enemmän niskoille kuin toi äsken, vaikka täysin sama liike. Oh, sii joo, tule tänne. Nyt on viritelmät kunnossa. Tule. Tule. No, pitääkö mun tulla hakeen sut? Vähän sä oot raskas jätkä. Jaha. Ei. Toi olisi niin mehukkaan näköinen toi porras tuolla. Seuraa mua. Kiitos. Tule. Ei. Siis sen takia mä vihaan tätä jätkää. Ei minkään tason show silmää tää homma. Oi, mä sen tässä yritän jotain. Oho. Vähän ehkä hätiköin ton äskösen. Pitääkö mun tulla oikeesti noille portailla? Mä iskin sua. Ja taas kun mä menen täältä. Jaa. En kyllä siis yrittänyt mennä kulmaan, mutta kone ajatteli, että tää on hyvä idea. Oh. Kosto on niin suloinen. Kulmaan siinä. Mitä tapahtui? Siitä ylös. Ei! Hohohoho! Yeah! Boom! Naps! Niin köysi se. Ei ollut. Wow. Siitä on mahdollista tarttua köyteen. Mut sä et oo ehkä mikään ruudikeksijä tyyppi nyt tällä hetkellä, mutta ei se mua haittaa. Tuo tänne. Kala, toi. Kauluspaitamies rupes mulle huutaan tuo ihan selkeästi. Ja appo. Homman nimi on Arkeio hyvin pian. Kyllä. Ei. Miten voi olla? Kai tässä on joku, että suorita submission matsissa 3 luovutusta, niin saat edes jonkun tason mahdollisuuden tehdä. No, se on ihan täydellinen hetki. Täydellinen! Ei sitten. Millä mä kidutan sua vielä? Ai. No niin, nyt sä tulit. Jee, kiva. Ei, minä menikin ihan. Yes, joo. Hei, onks täällä mitään pystyssä tehtävää submissioni hommaa? Kai, pakko tällä jotain olla. Ei, köysi se. Tietenkin. Noi, siinä on hyvä.
Ei tää Bo... Siis... Mikä on Bo Dallas? Vaikka sä otat turpaan, mä hyväksyn sen. Mutta edes jonkun tason showmanshipia tää hommaa. Mulla on katsojia, jotka haluaa nähdä hyviä matseja, ja sä et noilla valkoisilla kalsareilla et anna mulle mitään. Onko mulla olien korsi? Soitan kaverille, jollekin muulle paremmalle painijalle, joka tulee tuuraan sua Night of Champions PPV:hen, koska tolla esityksellä ei mennä mihinkään. Mennään vanhanain Velocityin korkeinta. Hei edes sinne. Kyllä tällä menolla Bo Dallas saa mennä NXT:hen lisää kasvua. No, ehkä yhden positiivisen asian voin sanoa Bosta. Sillä oli hyvä vastus. Oma kehu peräski. Mutta hei, nyt sunnuntaina on PPV. Ja haluan, nämä matsit on ollut niin semmosia mun mielestä, joten korvauksen aika. Ja oh! Santino, mä oon edelleen ylpeä siitä miehestä. Se on hieno mies. Toi Seth Rollins, sitä vastaan olisi kans hieno vetää. Night of Champions. Ja huonolla esityksellä, voi god kuinka huonolla, vasta kolmanneksi viimeinen matsi on WWE World Heavyweight Champions matsi. Kertooko jotain? Kyllä. Jaha, mennään eteenpäin. AJ Lee, Brie Bella. Curtis Axel, Goldust. Ja Stardust. Pääsi Randy Ortonia vastaan kokeilemaan, katsotaan miten käy. Kyllä Randy pitää. Pss, loistavaa. Saat, onko kolmas voitto? Meinaan defend voitto. Extreme Rules Luke Harper Neville, aika kova matsi. Onneksi olkoon Neville, sä oot tulossa iso luja kohti ykkösmatseja. Toi matsi ei tuu pysyyn, mä pidän siitä huolen. Sami Zayn Triple H, oho, Authority matsi viimeisen päälle. Sami Zayn ottaa voiton, onneksi olkoon. Sieltä Neville ja Sami Zayn nousee molemmat kuin tähdet. Jericho Del Rio, ihan nice. Del Rio voitti, oho, no Jericho nyt soittelee niillä Fosi-biiseänsä, että se ei ollut ehkä niin kovasti tikissä. Jaha, muokataas tähän joku hienompi. Ja näin, matsi näyttää paljon hienommalta. Me pistettiin se Triple Threat matsi ja Bray Wyatt, joka oikeasti otti nyt viime viikkoina voittoa Bo Dallasista ja oli sijoituksiltaan tuo rankingeissa aika hyvällä, niin annan hänelle kans mahdollisuuden. Eli tosiaan yksi mies voittaa ja mun taas ei tarvitse olla edes häviössä mukana, että me menetään mestaruusvet ja sekä Extreme Rules, kaikki käy matsissa ja sieltä momentumi slow, koska mestaruus matsia menoks. Tää Bray Wyatt on ihan, mä en tiedä, se on ihan hyvä. Sanotaan, että se on niinku 8 sen hahmolle. Se on niinku, mä en ihan onnessani oo sen kanssa niinku Randy Ortonia ja näiden legendoja ja kaikkien muiden hyvien painijoiden kanssa, mutta se on ihan hyvä. Eli sen voi laittaa tämmöiseen matsiin, mun mielestä. Nyt on kyllä kaikkea. Nyt on uusi Prince of Darkness, oikein uhrilampaat hahmo. Eli Bray Wyatt. Ja sitten on tämmöisestä paljon maitopurkin kannesta repästy Bo Dallas. Tuommoinen vähän liian pullamössä mies. Ja sitten on kaikista vahvin Jorma, Dick Strong. Oh, toi on hieno. Fireflies. Ja niin soijassa oleva Bray Wyatt saapuu. Tässä on aina tämmönen leirinuotio tunnelma, kun Bray Wyatt saapuu kertomaan viestiä.
jotka kestää yleensä aina joku 20 minuuttia sen monologi. Ja sit se vaan sanoo, että run. Mutta hyvä tyyppi Extreme Rules-matsiin. Varmasti osaa käyttää aseita. Vähän eri fiilis matsissa nyt, kun näitä vastaan, kun viimeksi oli Brock Lesnar, like what? Niin nyt mulla on vähän semmonen, ehkä vähän confident olo tästä. Niin kun, on hyvä fiilis. Mulla ei niin kun mitään suurta tarkkaa suunnitelmaa ole, että paljon aseita ja turpaa vetoa ja jossain kohtaa mä vedän tämmöset Edge ja Radiatorin tyylisen hyödynnän tilanteen parhaalla tavalla mitä näen. Elikkä ensimmäisenä pois antaa näiden kahden. Mä haluan nähdä kun Bray Wyatt hakkaa tota. Mä vaan heittelen sille täältä apuja. Oho, tuomarikin sai osansa. Kato heti tikkaisiin. Juuri näin. Hyvä matsi tällä. Mutta muistakaa, että älkää heitelkö näitä pois, koska nämä on tärkeitä esineitä. Mitäs muuta? Pöytä tietenkin, se on tärkeä. Pitäisikö ottaa sun Sting-vaihdeja? Ottaa tuolta tommonen baseball-maila. Oi, se ei mun pöytä! Minä tämän laitoin hirveällä työllä. Noin. Ja ilmeisesti tää on varmaan joku viimeinen ase, minkä voi ottaa. Joo, pesäpallomailla sitä harvemmin näkee. Ja sieltä tullaan. Noi! Ja sulle kans siitä vähän. No niin. Tilanne on eskaloitunut. Mestari on täällä, joten olkaa hiljaa. Noi! Kuka täällä dominoi? Hä? Kuka? Oho! Heti käytti Boudalas törkeästi tilanteen hyväksi. Ja koittaa saada mut luovuttaakin vielä. Mikä äijä? No happy. Joo. Mikä sieltä tulee? Oh, ei ihan osunut niin kovaa tonne kuin mä toivoin. Ai saamat. Nyt ei oikein osu. Puolet tavaroistakin lähti. Ei ole kivaa. Ei! Oh. Mä ajattelin, että tikkaisiin menee niin pahasti. Bray Wyatt on saanut enemmän turpaa. Yllätys. Oikeesti, yllätys ei ollut sarkastisesti tarkoitettu. Jaha. Jaha. No mitä siinä nyt haetaan? Loppu. Sieltä yllätys. Momentilla. Juu, ei kiitos. Moi moi. Mä haluan mun stamina-mittarin takaisin. Joo, hyvä idea. Lisää aseita. Tuoli. Mitä? Ei huoli. Toi sai tuoli. Mitä? Ride on that chair. Mikä se ollut? No nyt sieltä mitään haluat. Vai haluanko? En minä löydä täältä mitään. Löysinpä. Ja. Ei. Pum. Kehän siitä. He needs to dig way down deep if he wants to keep going now. Mitä? Oi, oi. Pushing forward. All respect given. Hey, apua. Bo. Could be on the bad
Tilanne eskaloituu. Mitä tämmönen on? Nyt toi Bow tyyliin olisi tiskassut joku ihme liikkeen ja se olisi ollut siinä. Mitään olisi ollut. Haist, oi pää tohon tuoli. Oho. Pikkasen ohi. Täältä on kunnon vauhdit. Sitten maukkaat. Ja suoraan tohon perseeseen. Ei. Ha! Boom! And this is gonna return to the ring. Jaha. Pitäisikö mennä pölliin matsi? And he's heading back inside the ring. Uh-oh, that's it. Noi! One, two, hey! Mä mietin jo. Mitä sä teet? En tiedä millä tavalla tätä nyt lähtis hakemaan. Ei! Tää nyt etsii täältä jotain. Pois sieltä. Ha! Onko siinä? One, two, ei! Jaha. Get ready, folks! Get ready! His shoulder bone, talk about a timely save. This match isn't over yet. He was one step ahead on that one. Lopetta. Oh, wait, nice reversal. Whoa! Whoa! Ah, devastating. Simply devastating. One, two, three. Bray Wyatt, you're nothing. We got a couple of highlights here. Se oli ihan täydellinen paikka. Mä vaan niin, niin hiljaa katsoin, että oikeesti, ajatteko antaa mulle näin namupaikka. Nyt oli vähän helppo. Jotenkin. Osas vaan pelata sen sillä lailla. Ei mennyt liikaa ärsyttää molempia, antoi noiden vähän vääntää välisen. Heti autto. Näkikö Bow oikein näkiviä silleen? Nuhuhu, ei ehtinyt ja jäi kömpiin. Kyllä, se on siinä. The still. WWE World. Hyvän haastajan etsintä jatkuu. Kuka teidän mielestä olisi nyt se kovin haastaja? Hetkinen, seuraava PPV, onko siellä Hellinesel vai mikä TLC tulossa? Periaatteessa olisi TLC, niin olisi hieno, kun olisi paljon just porukkaa ja se olisi lätterin tai tuolla katosta roikkuu, se olisi hieno. Mitä mieltä olette? Ja kirjoittakaa lisää sinne kommenttiosioon, te olette niin mukavasti sinne kirjoittanut ja niitä on kiva lukea ja teidän mielipide jotenkin antaa lisää potkua. Mulle aina kuvata lisää näitä pätkiä, niin ihmeessä, menkää. Risuja tai ruusuja, aivan mitä tahansa saa sanoa. Nyt, sinne. Yes, Night of Champions oli siinä. Katsotaan, mitä tapahtuu ensi kerralla. Kiitos paljon ja nähdään taas pian.